Sieltä tullaan. 2 kappaletta Perttu Papusen suunnittelema grafiikalla varustettu auto ja Ville Kaukonen, Mika Keskikorpi. Menee kyllä Kaukosen Ville todella kovaa. Nyt pannaan ihan Euroopan huippukuskeille. Oi. Näytti ihan varmaan tätä Ville pyörittää, mutta on Villellä kädet kunnossa. Herra jestas. Joo, kyllä käyttää Kaukonen silloin Pöytälaakson kanssa ajaessa, mutta nyt mennään toisinpäin. Keskikorpi edellä. Ja sieltä tullaan. Pikkasen lisää kulmaa vielä kakkoskliipin loppupuolella. Ottaa Keskikorpi. Keskikorvalla hyvä linja 4, niin kuin 5 tullessakin Villellä oli vähän sisempi linja. Mutta suoritus loppuu. Onpa tästä helppo löytää sitten voittaja? Joo, ei välttämättä ole hirveän helppo löytää. Että ehkä nyt liidistä isoimpana erona näkee sen, että Keskikorpi tulee vähän syvemmällä linjalla vielä tuo vitosklipiin ja ei ole siinä mitään isompaa virhettä. Ja tosta kun lähdetään ykköseltä kakkosklipille menemään, niin saa tehtyä sen flikin silleen todella nopeasti maksimikulmasta maksimikulmaa ja aivan täydelliseen ajolinjaan heti saman tien. Todella hienoa suorittamista. Kaukonen seurailee, ehkä tämä alkupäivä seuraa ja tämän vedon jälkeen joka tapauksessa jompikumpi jatkaa, mutta katsotaan. Tullaan vähän turvaetäisyydellä muurissa molempien osalta. 4. klippi sieltä sitten 5. Pikkasen on varaa muuriin mennä lähemmäs. Nyt näyttää Engblomilla loppuvaiheessa ihan hyvältä ja suoritus loppuu. Ja nyt se hallittu lopetus. Sekin sieltä tulee, niin nyt päästään sitten haastattelun kautta tuloksen julkaisuun. Tää näyttää nyt hyvin selkeä. Kyllästynyt, kauniisti muotoiltuna, mutta katsotaan miten se menee. Heinosta vastaa se Jason. Harvemmin tarvii mitään semmoista ainakaan virhettä yrittää etsiä, eikä löydy tälläkään kertaa. Nyt jää vähän Lehmusvaara kauas tuossa 3. ja 4. välillä ja 5. sitten siinä pompun kohdalla vähän menee haasteelliseksi. Aseno päälle ja näin laitetaan kuskit liikkeelle. Uusi kaupunki vastaan. Mutta hyvin menee taas Lehmusvaara liidi. Ja kyllä Lehmusvaaralla tuo liidi suorittaminen. Ja näinhän sieltä tullaan. Perkkiö Markkola. No heillä on jo pari vetoa alla. Niin tää oli käsijarru tossa vaihekeppi, joo. Perushommat pitää muistella. Voi olla spotteri sano korvaa, että miten päin ne menee. Paulus Perkkiö! Erilainen lähestyminen sitä kakkosboksia, mutta onhan se Keskikorpi lähellä. Mutta kyllähän ton Perkkien perään on kiva mennä, kun se menee todella kovaa ja todella leveällä linjalla. Jättää hienosti tilaa sille Jason kuskille. Oi, mitä riftingiä! Joo, no liidistä me ei ole turha puhua yhtään mitään ei tässä. Tarvitse. Ei nämä tee enää virheitä nämä pojat. Nää vaan ajaa varsin, jotta se ero löydetään, koska se on hyvin epätodennäköistä, että isompaa virhettä täällä tehtäisiin. Nyt keskitytään. Perkkiä suorittaa ja jatkaa edelleen siellä savun keskellä vieressä ja 4. on jälleen vieressä. 5. sitten pikkasen antaa tilaa ja sen jälkeen tulee Keskikorpi viereen, mutta Keskikorpi tekee mielestäni virheen ennen suorituksen loppua. Joo, äsken puhuttiin, että ei me liideistä tulla virheitä löytämään. On tapahtunut ja saadaan mahdollinen tieto, että mikä on se, mutta nyt mennään, nyt ei keskitytä mihinkään muuhun kuin tähän kilva-ajoon. Joona Varonen, Paulus Perkkiö ja
Perkkiö, Varonen menee niin kuin Varonen on mennyt koko viikonloppu. Bokseihin mennään niin kuin kuuluu ja sillä linjalla kun kuuluu. Ja laitetaan itsemme sinne boksiin sisään. Oi. Nyt mä oon sitä mieltä, että Varosen loppusuoritus kesken. Pikkusen näyttää, että veto loppuu napsun liian aikaisen. Siinä olet aivan oikeassa ja Se on just näin. Asko pistää mahdollisesti tämän vuoden Chicago Driftin viimeisen pariajovedon käyntiin. Paulus Perkkiö. Perkkiöllä ei kyllä haasteita tunnu olevan, mutta ei manata liikaa. Perkkiö menee, kuten on tämän päivän mennyt käytännössä joka ikisen vedon tuommoisen yli 90 pisteen liiditasolla. Ja Varonen pyörättää, Perkkiö purkaa takaosa autosta. Ja kyllä toi on hallittu lopetus, myös auton purkaminen on helpompi laittaa se auto. Kyytiin kuljetuskalustoon. Siitä tuli kompakti. jotenkin itselle tuttu näkyy kyllä tuo, kun tuolleen käy, mutta se kuuluu lajiin ja hauskaa näyttää olevan. Joo. Kupea Pemarilla Perkkiö lähti ajo.